Nyt käytetään semmoista työkalua kuin single line tekstiä. Tuossa on tommonen kuin multiline teksti, mutta täältä löytyy tämmönenkin kuin single line teksti. Ja sen jälkeen klikataan tekstin vasen alakulma paikalle, vaikka tänne sitten klik. Ja nyt siellä on kysymys, että mikä on tämä tekstikorkeus, ja jos se on 3 milliä, mitä se tarjoaa tuossa, niin enterillä voin sen hyväksyä. Ja sitten vielä kulmaa kysytään. Tekstin kulmaa 0 tarkoittaa, että teksti tulisi suoraan, niin se tarjoaa sitä, niin enterillä hyväksyn sen. Ja näinpä sitten siellä pitäisi kursorin ruveta vilkkumaan ja päästään kirjoittamaan. Yleensä caps lock päällä laitetaan huoneiden nimet, eli olohuone olisi tossa ja tuolla vaikka K, eli klikkasin tänne ja kirjoitin K ja sitten tuohon vaikka klikkaa ja laitan, että MH ja tänne voin klikata ja S ja näin päin pois. Sitten kun painaa 2 kertaa enteriä, niin se lopettaa. Eli yksi enteri vaihtaisi riviä, mutta toinen enteri lopettaa tekstin lisäämisen.